Mitäs kello maksaa? 40 mä suun vähän aatellut. Aha. Se on sähkö. Sähköllä se vetää. Joo. Joku tossa. Niin, no mä olis hoita tossa. Joo. Niin. Katsotaan kirkkoja, paikallisia.
naisia. Otetaan sano, että ei se ole. Soittaa. Ei kyllä löytynyt enää. Ai jaa, siellä. Vähän olisi töitä tässä sivulistossa. Ja mitä? Joo, ei täällä hiki tule yhtään. Martti, tänne joen. Tässä on.